Teemu, miten sä oot vuosi 2022 lähtenyt käyntiin? No ihan hyvin on lähtenyt, että peli kun peruttiin, niin ollaan päässyt jenkinkaan hyvin reenaa tässä ja ei tässä mitään ihmeempää. Palataan vielä vähän Moskovaan, hieno peli joukkueelta. Millainen suoritus sun mielestä? Oli hieno suoritus joukkueelta. Puolustettiin hyvin kun piti puolustaa ja oltiin kärsivällisiä. Ja, siellä oli hyvää henkeä mun mielestä ja oltiin positiivisia. Ja, pelattiin koko joukkueen tosi hyvä peli. Voittamisen vimma näkyi siinä pelissä, että vuoden viimeinen peli ja kärkikamppailu, tiukka peli Cheskaa. Niin joukko oli tosi sitoutunut, tehtiin meidän pelin ydinasioita tehtiin hyvin ja onnistuttiin niissä sit kaikissa. Ja totta kai tuollaisessa pelissä niin vaaditaan siinä momentumit elää ja muuta, niin vaaditaan tietysti vähän myös tuuriikin, mutta että se ansaittiin siinä pelissä. Ja niin kuin sanoin, niin tehtiin paljon hyviä asioita ja hyvä voitto. Kuinka isoja tuommoiset pystyt kärkijoukkueen, yhden kärkijoukkueesta kaatamaan runkosarjan keskellä, niin kuinka tärkeitä juttuja on joukkueet? No on tosi tärkeitä ja tuo semmoista itseluottamusta ja muutenkin hyvää fiilistä. Ja, tiedetään, että pystyy kaataa tässä sarjassa kenet vaan. Että. Oma vire on ollut aika vahva myös tässä viime peleissä. 4 pelin pisteputkessa nyt voittomaali Moskovassa. Tuntuuko, että on löytynyt jotain uutta omaa tekemiseen nyt KHL:ssä, kun alkaa tässä sarja koko ajan tulee tutummaksi ja tutummaksi? No kyllä se varmaan vähän jeesaa, että on saanut noita pelejä alle tuossa ja alkaa pikkuhiljaa tottua sarjaan, mutta kyllä se edelleen pelillisesti ja niinku kamppailu vaatimuksessa on kehitettävää, mutta tehokas on ihan ollut, mutta parannettavaa on kuitenkin. Oletko tyytyväinen siihen, mihin suuntaan tavallaan ollaan menossa? No joo, kyllä. Kyllä se parempaa päin mun mielestä menossa. Maanantain peli peruttiin, saatiin pari ylimääräistä treenipäivää tähän joukkueelle. Miten ne on käytetty? No joo, totta kai harmi, että jouduttiin peli perumaan, mutta sitten käänteisenä niin saatiin siitä hyvä mahdollisuus harjoitella. Ja tämä on ollut tietysti vähän tässä joulut ja muuten niin ollut sillä, niin saatiin hyvä pätkä tähän näin harjoitella ja fysiikkaa ja pelillisiä asioita tavallaan koko meidän pakettia pystytty käymään läpi hyvin ja saatu tehtyä pitkiä jäitä ja hyödynnetty sitä ja sillä tavalla saatu siirrettyä sitten katseita kohti huomista, niin tehnyt meille tosi hyvää myös. Huomenna tosiaan Dynamo Moskova vastassa tulee tutuksi tässä nyt tammikuun aikana moneen otteeseen. Se on läntisen konferenssin kärki tosi kovassa vireessä. Minkälainen jengi sieltä tulee vastaan, mitä jokereiden pitää tehdä hyvin, että huomenna pisteet jää tänne? No joo, meillä vasta nyt tulee toinen kokemus heitä vastaan tällä kaudella ja nyt päästään kotiin mittaan. Että meillä on kalavelkoja sieltä Moskovan päästä, että tiedetään Moskovan Dynamo, että taitoa löytyy ja myös kurinalaisuutta puolustaa. Että viime peli oli maalin peli siellä ja he puolustivat tosi hyvin omaa aluettaan ja siihen meidän pitää myös löytää lääkkeet samalla, kun meidän oma puolustuspeli pitää olla ihan timantti. Että näitä lännen kärkiseuroja vastaan niin tuttua kaavaa sinänsä, että pienet marginaalit ja pelin vaade on kova, mutta mä uskon, että me ollaan siihen valmiita ja huomenna saadaan hieno kiekkoilta. Harmi, ettei yleisöä, mutta sekin aikanaan sitten. Tosi taitava porukka, kärkijengi taitaa olla ja pitää olla valmis kamppailemaan ja puolustaa hyvin, että paikkoja ei varmaan hirveästi tuu, mutta sitten tulee, niin tehdään niistä ja puolustaa tosi tiiviisti joukkueena. Kova peli tulossa. Yes, kiitoksia. Kiitos.